right. Come on. Ready? Hey, wait for me. Slow down a sec. Onks niistä hyötyä? No, antakaa suojatulta, mä menen lyömään niitä mun Wolverin kynsille. Or hold my beer. Tää on kyllä just semmonen ase. Finn, henksi on huonossa kunnossa. Meneehän henksi ostamaan. Noin. No en mä tiedä, kannattaako noita tämmöisissä paikoissa tai missä on niitä lääkekaappeja, niin käyttää noita mitään parannusesineitä. Ei varmaan joo. Kun tuolta shopista pystyy vaan ostamaan itselleen lisää terveyttä. Niin. Niin varmaan käytetään säästää niitä sitten vähän niinku tosi tilanteessa. Ollaanko me valmiita lähtee? Kuoleekohan toi taas kun on veena vaan? Tästä voi oven läpi. Ai. Ootteko valmiit? Valmis. Kyllä. Hold my beer. Wolverine. Loikallakin. Olis machette löytys. Machette don't text. Checking the vehicle. Noin meni jo edelle. Nope. Siellä on tosi iso. Ai on. Ammuin häneltä käden irti. Hän tarvitsi sitä elääkseen. Toinen iso. Sielläkin on. Tää on lukossa tää ovi. Sieltä löytyy joku post-apokalyptinen audiologi. Joku on kertonut saneilukoneelle, että tää muuttuu Falloutiksi. Kellään ei BTV oo täällä hauskaa. Tää muuttuu Falloutiksi. Kaapeli TV loppuaikaa ja sitten toimimassa. Että... niin, kaikki ristikot on jo täytetty. Niin. Musiikkivalikoimassa on vaan cheekkiä. Kotivaillista se ei enää päivity. Lintu. Lintu on vasemmalla. Takaa tulee. Iso. Duffel bags, jumalauta. Sen mä vien heti. Long barrel. Saisko tässä muuten tupla pistoa? Ei tää nyt ihan olla. Tule. Ois kyllä. Hirveen monessa pelissä ei tupla pistoa. Se on harmi se. Joku Max Payne on varmaan semmonen niinku... Se. Muita järjestelmiä. Takaa tulee, takaa tulee iso. Sen käsi lensi aika urakalla. Kaikki ampui siihen käteen. Se oli se joku niinku Pleikka 3 aikakaudella se ihan niinku John Woo lisenssillä tehty räiskintä, jossa oli joku niinku
ajan hidastus superliike tai sellainen, joka niinku joka kerta laukas kyyhkysparven lentoon, riippumatta siitä missä sä olit. Saatat olla jossain toimistorakennuksessa sisällä ja sitten niinku väkivallan paletti alkaa ja jostain vaan lentää kyyhkysiä. Tuossa on seinässä tommonen ikävän näköinen. Barret M95 löytyy täältä näin, jos joku haluaa. Hyvin raskaan tarkkuuskivääri. Junassa oli. Mäkin pääsin vasemmalta kiertää. Ai saakin. Siellä me taas semmonen paskamainen Spider-Man. Oi mikä saatana toi, mikä vittuva? Iso vasemmalta. Siis tosta tuli... Mä sanois selvää, että niinku tuliks toi vaan niinku vittu maasta läpi. En olisi yhtään ihmettelisi. Tässä on jotain... Semmonen perus jumpscare-sointi. Lihakimppuja on kiinni. Joo, musta tuntuu, että se taisi spawnata sellasesta ulos. Mä olin jo ampunut yhden tommosen, mutta... En huomannut tota... Joo, Henksi sano, jos tulee takaa joku oikeesti. Tuolla on muuten... Joo. Mulla ei muuten ihan hirveesti näitä LMG-panoksia. Nää täytyy kattaa... Iso asemalla. Tulee jostain syystä, että näistä hitoan kuparikoliikoista mieleen ne... Hetkinen. Eiks Donkey Kong kartissa, mutta tuli jotain kolikoit? Ouch. Kakkosessa olen. Joo. Mä en tiedä miksi se on se mieleen yhtymä, mikä mulle tulee just nyt, mutta... Se on hyvin lähellä tätä peliä, se Donkey Kong. Oi vitsu! Tölkitettyjä persikoita. 5 terveyttä joka iikalle. Olkaa hyvät. Sä tarjosit. Voitte kiittää myöhemmin. Oho! Voi ei jos työstäs mun kimppu. Joo, ne oli just niitä mitä oli siellä seinissä. Joo. Mä en pääse sitä irti. Ai pääsen. Olipa ihottava. Kyllä toolkittiä täällä on aika tämmönen... Laukku, minkä saisi semmosen vaan. Pitäisikö käynnistääkö Gravel Fillerin? Onks kukaan löytänyt mistään lisää panoksia? Mulla on aika minimaalisesti tähän. Täällä on haulikon panoksia. Täällä on panoksia. Niin, haulikon panoksia, sniper rifle. Siellä junassa oli parretti, jos haluaa. Joo, mä en usko, että mä en oo vielä tottunut tähän ohjaimella testaukseen tässä. No se on aika huono, joo. Niin hyvin, että... Sarja tuli on ehkä sulle vähän rempi. Nopee tota noin niin tyyppi tulee takaa. Täällä on paretti kans. Joo. Joo. Kyllä mä pärjään, näillä on mulla yksi täyslipas siihen. Te leikitte sen yhden kanssa siihen. Joo. Mä käynnistän tän gravel filleri. The gravel pit. Iso, alhaalla, toinen iso. Iso sisällä. Sisälläkin. Jumalauta, näitä on täällä. Get behind me if you don't want to get shot. Come on! Watch for your
Noni, isoa. Lisää. Oh shit, oh shit! Hei, sä oot tehnyt tommoseen Solid Snake-kantaa. Iso tulee, porta täydellisesti ylhäällä räjähti. Mä oon limane. Mitähän mulla on käynyt, kun multa tippuu terveys yhden pisteen noin sekunnin välein. Sä oot varmaan limassa tai niistä jotain. Se... Ah, se taitaa olla se trauma damage josta. Missä on iso? Alhaalla, okei. Okay. Wow, siellä oli. Hyvä. Paitsi mä oon ihan mössönä. No se ensiapupaketti... Ensiapupaketti jos löytyy, niin vihkaska. Oi oi. Tuo ei kuulosta yhtään hyvältä. Ah. Joo, tota, meis me päästään nyt, kun toi kone teki tehtävänsä. Onko se tästä ylös, kun tässä on tää soraa nyt? Iso takaa. Tänne näin. Tässä on nyt reitti. Aa, kivaa. Koska... Voi hypätä nyt tuon soraa kanan päältä. Koska tässä on suunnittelu. Get into the safe room! Missä se on se? Täällä on muuten noita... Aa, hitto ois pitänyt. Ei oo vielä ihan ehdollistunut. Iso edestä. Tossa on jotain outoa seinässä. Ikkunasta zombeja. Held down by sleeper. No niin, täällä näitä panoksia. Iso. Oi saatana, mä ammuin sen käden pois. Ilmalennon aikana tuotunto. Kyllä hölli. Siis se on, noista tulee vaan aina yksi kerralla, että noi pitäis niinku spotata aika hyvissä ajoin etukäteen. Hyvä. Noniin. No tää meni ihan hyvin. Dead Quiet. Nyt oli kans birdejä huomattavasti vähemmän tässä Hitchcock-lintuja tässä näin niinku. Tällä vaikeusasteella. Kyllä. Tai siis verrattuna siihen, miten helvetisti niitä oli sillä veteraanilla. Tuliko teille tästä duffelbagista mitään? Kyllä tuli vähän kivaa. Jotain se on nokkus. Joo, no niin hyvä. Out with the Bang-niminen kortti. Okei, mulla tuli joku drone, eli selvästikin kaikille jotain eri. Joo, se arpoo kaikille. Drone spotter. Onks kaikille 600 kopperia? Et... Onks se niinku jaetut resut? Niin. Se on, sitä mä just mietin. Jep. Mulla on 1625.
Ja 600 tuli edellisestä, niin... Oksa. Voitais Katjan kanssa pelata vielä yksi, me mennään sitten saunaan. Joo, tässä on vielä... Montako tasoa oli jäljellä? Tätä näin. Mutta eikö tässä sen continue pointti? Sehän aina sanoo, että continue pointti on unlockattu. Joo, tää on ihan hyvä ero. Ei siinä muuta kuin, että pitää sitten... Ei siinä sitten muuta kuin, että joutuu... Aina niillä aloituskamoilla sitten jatkamaan, mutta... Ei se ehkä tällä recruit-vaikeustasolla niin... Ei se on mahdotonta. Niin paha on. Niin tosiaan, miltä muiden rahaa varannot näyttää? Mulla on nyt 1525. Mulla on 3 000. Siis... Okei, eli ne ei ole jaettu. Kopperia siis 3 000 ja 224 resurssipisteitä. Ah, no niin, siis kopperia meinasi. Joo. Okei, joo. Ah, ja noi upgradeitkin nähtävästi pitäisi ostaa niinku erikseen per kenttä. Okei. Joo. Kenes toi first aid kitti on? Saaks sen ottaa? Hetkinen. Miksi on mun? Joo. He's gonna get wild past that door. Make use of the time. No niin, ja nyt tajus ostaa tohon. LMG-henki vähän. Tiimiä voi myös upgradeata näköjään. Joo, mutta se on niinku per kenttä, koska mä ostin siihen edelliseen sen, että ne parannusesineet fudaa lujempaa. Joo, ja mä itse ostin siihen ne health boostin tai jonkun, mikä nyt oli ikonsa. Joo. Siinä kentässä. Joo. Oliko se... Kävi näistä seinäkirjoituksista mielessä, että ehkä se on mun suosikki, minkä mä oon nähnyt varmaan sillä jommassa kummassa Left 4 Deadissä, jossa joku oli kirjoittanut seinää, että we are the real monsters. Ja joku toinen oli kirjoittanut siihen alle, no I think it's the zombies, idiot. Joo. Ei ollut kenkissä lain. Joo. Kaikkea muuta vittuuntuneita kommentteja siinä alla, että vittu toivottavasti sä kuolet. Alhaalla joku iso. Joo, se on iso. Osaako se hypätä? Onneksi se osaa kuolla. And the lesson today is how to die, niin kuin Bob Geldof aikanaan lauloi. Why do I hang out with you guys again? Iso! Mutta se räjähti aika äkäisen. Mutta räjähtää toi bensatynnyri tuo oikealla, jos sitä ampuu. Eli jos tulee horde, niin joo. Kannattaa ehkä muistaa sen olemassa. Kannattaa olla myös täällä ylhäällä, jos on horde. Jep. No, se on yksi näkökanta. Mitäs tota... Shoot the propane tank, calls the horde. Okei. Okay. Okay. Eli se on niinku, joo. Mitä kukaan tahansa järkevä ihminen tekisi tässä tilanteessa, ampuu vituisaa propaanitankin paskaksi. No sehän on ihan täysin looginen. Okei, ready. Nyt pitää katulla. Niin. Hurry across the bridge. Eli mä pitää juosta samaa. Oi, saakeli.
Nyt! Nyt kuulkaas! Mulla on huono oloa täällä. Koita kestää heti. Joo, mikäs tässä? Mikäs tässä roikkaassa? Tuukse? Onksä mukana? On, on. Toi pompo on ihan veressä aina. Mä meinaan aina ampua sitä just sen takia, kun se näyttää zombielta. Joo, mä... Se on toi katkaistu haulikko, sai vähän kutsua sinne lähitaisteluun, missä näitä roiskeita sattuu ja tapahtuu. Siinä on sitten joku iso tossa ovella. Alhaalla, alhaalla. Alakannella. Joo. No vähän ammun samalla, kun yrität parantaa. Että mun luona iso. No. Ferryn yläkannelle pitää mennä. Tän takia mä inhoon näitä risteilyitä aina. Aina menee teurastukseen. Onko ne nuuskasinnot tän arvosia? Kysyinpä vaan. Katja! Katja on tänne näin, yläkannelle. Hetkinen, nää on jotain... Okei, nää on jotain, jota ei varmaan kannata ampua. Nää on vähän tämmösiä selviytyjä ulos se. Ja niillä on muroja! Ja mä kei sinne! Ja minikani. Mulla on teidän urot. Use the explosive. Mitkä vittu explosive sitä? Pick up the explosives täällä. Joku, jolla on enemmän terveyttä kuin mulla. Mä annan tulitukea täältä. Okei, pick up the explosives. Mihin tää pitää viedä? Joo. En tiiä. Cut off the horde. 40 metrin päässä. Ai, se on tuolla laivan alapuolella. Defend the explosives. Se on tuolla laivan alapohjalla, mihin pitää viedä toi. Tulkaa saattamaan mua. Oikeesta. Mä oon pikkasen heikossa hapeessa. Oisko henkse? Koko porukka. Koko porukka. Se on melkein täysissä heiloissa. Sinne pitää kaksi räjähdettä viedä, hei. Okei. Okay. Vittu saatana. Minä otan. Pidättekin mut sitten elossa. Palatte. Okei, okay, ihan. Meidän pitäis vaan mennä tästä mihin läpi. Alakannelle. Siinä on markkeri. Joo, se on niin pohjalla tosi. Nyt erottuu tuolta kaikkien zombien takaa. Joo, se on aina ongelma tietysti tässä näin, ettei välttämättä erotu. Mulla on ammukset loppu kyllä. Mä meen vielä perään. Mites tänne ihan alas pääsee? Mulla loppu paukut. Plant explosives. Mä oon niinku 5 metrin päässä. Se on jossain tuo pohja. Täällä on alas. Autokannelle pääsee konehuoneeseen. No niin. Mä pistän perää. Joo, mä menen tuonne toiselle. Pistetty. Suojelen sua. Ikkunasta läveitse, mutta se ei onnistunut. Suojelen sua. Löysin persikoita. Se on aina positiivinen juttu tietysti. No niin. Joo. Eli semmonen muutama sekunti aikaa päästä. Montako sekuntia? 40. Muutama. No, pari.
Ei jaksa on huono kunto. Niin. Ei oo kyllä niinku kehuuttavaa tässä kardiofyysisessä. Joo. Miks me nyt on väärään suuntaan? Me mentiin väärään suuntaan. Ensiksi kaksi ylös. Tekkaa. 20 sekkaa päästä ylös. 16. Joo. Se ei jaksa niin pitkään vaan jaksa. En mä pääse täältä ulos. Voihan vittu. Joo, vähän tuli nyt eksyttää. Ei voi vittu mitään. Nyt jysähtää. Olipas se ydinräjähdys. Joo, eli olisi pitänyt mennä vielä yksi kerros ylös. Joo. No, ei siinä. Me kuultiin... Onneksi mun hahmo on tossa FMV:ssä elossa. Niin. Ehkä me kuultiin marttyyrenä tai jotain. Mad Max meininki. Oven limaaminen toimii aina. Tuo Katja-hahmo. Kyllä. Niin mä kuulin muuten, että ilmeisesti Texasissa myydään ammuksia niin kuin noissa apteekeissa. Oikeassa elämässä. Kysymille kuranaa. Niin. Luulen, että siellä myydään niitä aika monessa paikassa. Onkohan sielläkin se semmonen meininki, että niinku drugstore ja pharmacy on vähän eri paikkoja. Että vain ainoastaan toisesta saa niinku ne reseptilääkkeet ja toisessa on sitten vähän niinku kaikkea random paskaa myöskin myynnissä. Persikoiden voimala eteenpäin. Tarkovissa se on ananasmehu, mikä on paras esine ikinä. Mun hahmo. Get out of my house. Näin käy, kun televisio lopettaa lähetykset ja internetin kissaa kuvasivustoille ei pääse. Joo, kyllä. Eli sama olisi tilanne, vaikka ei olisi edes noita zombeja. Niin, mutta joka pojalla ei ole minigunia siinä vaiheessa. Henksi on taas pistänyt niitä hengiltä aika paljon. Joo. No niin, siinähän se Act 1 sitten oli. Tää oli ihan hauska. Ei, siis tällä alemmalla vaikeusasteella tää ei ollut ihan niin tervajuontia niinku veteraanilla. Joo, se varmaan vaatis just vähän niinku... You will also leave your current party. Mitä Henks?